Oltiin studiossa sen biisin kanssa ja varsinkin se kongi, kun selvisi, että se kongi, millä meidän biisi alkaa, Dujon, Led Zeppelin oli yrittänyt pölliä sen, se, oliko 70-luvulla, Kultsan keikan jälkeen. Ja on tää ollut aika hurja retki, mutta se on ollut mielettömän siisti toi henki niin kuin kilpailijoiden välillä ja semmoinen yhteinen matka jonnekin. Missään vaiheessa ei ole tuntunut mitään semmoista kilpailua. Tää on tuonut uusia kuuntelijoita. Suosittelen kaikille, tää on ollut tosi hauska retki.